autojen metelöinti vähän haittaa. Moottorit on niin lähellä. Tästä on joskus silta mennyt yli. Muistaakseni hiukan erinäköistä kuin ennen. Hyvä varmaksi puista. Korkean paikan kammoiselle tämäkin on ihan riittävästi. Etkä penkki rykelmä tossa. Kuahustellaan. Mut tuolla on aika seesteisen näköistä. Varsinkin jos mä menen nurin, niin siihen saakka ollaan seesteisesti. Tämmöstä.